No niin, tervetuloa hyvät katsojat uuteen videoon. Tänään meillä on salibidyhaasteita taas luvassa ja meillä on tänään täällä Misepo 00. Tervetuloa. Mise, tervetuloa. Mitä piti jo mun tulla? Tervetuloa. Joo. Aivan mahtavaa. Tervetuloa. Takaisin. Sulla piti juosta. Sulla piti tähän kiertää sieltä näin ja tervetuloa. Kiitos. No niin, pitikö mun tulla? Sähän tulit just. Niinpä tuli just. Sä tulit just. Ja mikäs tänään haaste? Onko se salibändi? Onko se viimeinen osa? Viimeinen osa. Ratkaiseva. Kumpi vie? Minä. Kumpi vie? Minä. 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 Väännetäänkö kättä? Joo, tässä tuli minä video. Tuli käymään, että missä video oli salibändi video. Joo. Mikä haaste? Nyt on niin paha haaste. Ollut crossbar ja sitten tarkkuus. Se on suuri pää. Mikä me otet? Hittu kun ei saa päättää. Mm-hmm. Nyt on niin paha haaste. Jos tulla, että... Suoraan syötöstä. Joo, suoraan syötöstä haasteja tänään. Vähän semmoista näin. Ja tehdään suoraan syötöstä haasteja. Tänään sitten ratkaisee kumpi vie tämän meidän mestaruuden. Mulla on taas silmät ihan sitten tuossa varjossa ja onko 5 vetoa ja toinen syöttää tuolta ja Vantaamerta. Kumpi laittaa enemmän Vantaamerta, niin se on tämä voitti. Jep. Mikäli on tasa, niin menee äkki kuolemaan ja sitten me keksitään joku spesiaali. Kyllä, keksitään spesiaali, kumminkin tulee spesiaali jakso vielä sillä. Lähdemme vedelle. Hakkana aloittaa vedelle. No niin, eli aloitan vetämään ja 5 vetoa. Katsotaan monta mennyt. Ei saa fuskata. Mutta joo, kiitoksia kun katsoit tätä sarjaa. Mise on varma voittaja tänään ja... Vähän sanoit, että mä voin. Mise on uusi maailmanmestari. Oikein se pokaali. Harvitaan. Onko se paikki? Pokaali, siinä sun pokaali. Saako tää syy? Ei saa. Ei kyllä. Pokaalia ei saa syö, se on keltaista väriä. Oi mä osaa. En mä osaa sitä. Mutta joo, kiitos. Kiitos, että sain tulla sun kanavalle. Pitää maistaa mun somaa. Olis kiva, jos tulis uusia seuraa ja kaikki kiitos. Joo, ottaa haltuun. Käykää seuraa. Älkää käykö follaa Misepoa Instassa. No oikeesti käykää oikeesti. Mutta seuratkaa sen, koska navas on aivan mahtava heppu. Tulee hyvää kontenttia. Minecraft-videot on aika hankalaa. Minecraft hyvää kontenttia. Kyllä. Kiitos, että sain tulla ja parempi voitti. Kyllä, ja näitä. Ja lisää yhteisvideoita. Kyllä, se on aina mukava tehdä yhdessä. Kyllä. Ja laitahan like, jos sinäkin haluat meidän yhteisvideoita vielä. Ja... Pistä kommenttia. Tän sarjalle mahtavaa ja kiitoksia. Meidän soita öitä ja moita. Say it enough, it gets incredible.